And it's not my mind. Ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelleni sanoi Herra Sebaot. Ja jälleen tänä päivänä pyydän, että Jumalan pyhä henki soisi ihmeellisen voitelunsa. Laskeudu armossasi näiden ihmisten ylle. Minä kumarran tuon koko elämäni. Minä kumarran. Ja tahdon antaa sinulle ylistyksen, kiitoksen ja kunnian, sillä sinä et jaa kunniaasi kenenkään ihmisen kanssa. Ja minä kumarran taivaan Herran edessä. Ja tahdon olla tarkkana antaakseni sinulle ylistyksen, kiitoksen ja kunnian kaikesta, mitä Jumalan pyhä henki tulee tekemään tänä päivänä tässä Jumalan palveluksen paikassa. Olkoon hänellä täydellinen toiminnan vapaus, sitä rukoilen. Ettei yksikään ihminen tässä kuulijakunnassa näkisi sinun palvelijaasi. Tee työtäsi näissä ihmisissä, Jeesuksen tähden, aamen. Kerron vilpittömästi, että on tavattoman paljon julkituotavaa tässä pyhän hengen ilmapiirissä, mutta tahdon puhua hyvin lyhyesti. Ja jos pysäytän puheeni vaikkapa keskeltä lausalta tai ennen kuin sanomani on tullut päätökseen, älkää välittäkö siitä. Sillä tämän suuren salaisuuden on oppinut jo kauan aikaa sitten. Minä en voi käyttää pyhää henkeä. Pyhän hengen täytyy käyttää palvelijaa. Mutta mitä nyt tahdon sanoa, on jotain hyvin käytännöllistä. Ehkä te ette kaikkea sitä hyväksy. Voitte siellä istuessanne olla ihmeissänne. Mutta Jumalan pyhä henki paljastakoon teille sen suuren salaisuuden tästä ajasta, jota saamme elää, sillä me elämme ihmiskunnan historian ehkä jännittävämpiä aikoja. Ei koskaan aikaisemmin ihmiskunnan historiassa ole ollut tämän jännittävämpiä päiviä kuin nyt. Olen hyvin inhimillinen minäkin. Minä olin kasvotusten kuoleman edessä. Ja sanoin, minä en tiedä mitään muuta. Sanoin, tässä on kaikki, mitä tiedän. Olen alkanut palvelustyöni aivan teini-ikäisenä. Olen tehnyt työtä koko elämäni. Minun elämässäni ei ole mitään muuta ollutkaan kuin kovaa työtä. On ollut joitakin valtavia kirkastusvuorikokemuksia minun elämässäni. Ja olen ollut silloin inhimillinen ja olen katsonut taaksepäin. Olen ollut ruumiillisesti väsynyt kaiken vastuun kantamisesta, sillä te ette tunne tätä vastuuta, joka kytkeytyy tämän kaltaisen palvelustehtävään. Te ette tunne sitä. Aivan avoimesti sanon, olen useammin kuin kerran toivonut, että Jumala olisi kutsunut jonkun toisen tähän palvelustehtävään sen sijaan, että olisi kutsunut minut. Olen useammin kuin yhden kerran tätä toivonut. Olen toivonut, ettei hän olisi koskaan valinnut minua. Ja vieläkin uskon koko olemuksellani, että minä en ole Jumalan ensimmäinen valinta, eikä kukaan voi esittää vastaväitteitään tähän asiaan, sillä vilpittömästi uskon, että minä en ole ollut Jumalan ensimmäinen valinta. En ole ollut koskaan hänen ensimmäinen valinta tähän palvelustehtävään. Tämän kaltaiseen palvelustehtävään, jonka Jumala minulle on antanut. En usko edes olleen Jumalan toinen valinta. Ehkäpä olen ollut hänen kolmas valintansa. Tämä on minulle aivan selvää sydämessäni, tiedän sen. Ettäkö te vastaväitteillänne voi minun mieltäni muuttaa. Mutta hän turvautui minuun, koska joku muu jonossa, joku mies tai jotkut miehet pettivät hänet. Minä uskon tämän. Veljeni, minä uskon tämän. Jollakin kohtaa ennen minua jonossa joku mies tai jotkut miehet pettivät Herran, ja siksi Herran täytyi turvautua minuun, joka olen kaikkein epätodennäköisin, vähimmän mahdollinen ihminen tämän kaltaiseen palvelustehtävään. Tämän kaltaista se on.
Joskus olen katsonut omilta kirkastusvuorikokemuksistani ja olen sanonut Herralle, olen tätä vastuuta kantanut näin kauan ja tämän tehtävän kuormaa. Herra, tästähän on vain niin hengähdyksen ohut verho toiseen maailmaan. On vain hengähdys tai vain yksi sydämen isku. Herra, ota minut pois tästä maailmasta jo. Anna tämä vastuu jonkun toisen kannettavaksi jo. Olen ollut tyylin inhimillinen tämän kaltaista rukousta rukoillakseni useammin kuin kerran, mutta nyt viime vuoden aikana en ole enää näin rukoillut. En ole viimeiseen 9 kuukauteen tämän kaltaista rukousta rukoillut. Ei ole ollut uuden päivän koittoa eikä päivän mailleen menoa, ellen olisi katsonut ylöspäin Herran ja sanonut hänelle, Herra, salli minun elää. Vahvista minun sydäntäni, tee siitä voimakas. Vahvista minun olemustani, tee siitä väkevä. Minä tahdon elää. Kukaan ihminen ei voi sen enemmän tahtoa elää kuin minä juuri näinä päivinä. Tiedän tämän hetken, jota elämme, ja olen elänyt tähän asti, ja nyt haluan jatkonkin nähdä. Minä en tahdo enää mistään jäädä osattomaksi. Jos olen jostakin elämässäni jäänyt osattomaksi, se ei ole ollut minun vikaani. Joka aamu nousen kello 5:30 tai 6, etten päivästä menettäisi mitään. Nämä ovat jännittäviä aikoja. Nämä ovat vavahduttavia aikoja. Ihmiskunnan kaikkein jännittävimpiä aikoja. Asioita tapahtuu. On paljon ilmeisiä todistuksia siitä, että maailma on menossa kohden katastrofia. Kukaan ei voi väittää vastaan. Monet ovat niin rohkeita, että voivat jo julkisesti sanoa. He ovat sanoneet, tuskin maailma pysyy edes pystyssä tätä vuosisataa. Nämä ihmiset ovat älykkäitä, ovat tiedemiehiä, he ovat hyvin oppineita miehiä, he ovat miehiä, jotka tietävät, mitä sanovat, he eivät ole edes uskonnollisia ihmisiä. Ja hyvin vapaasti he puhuvat. Ja koko ihmiskunnan elämän ilmapiiri on pelon ja ahdistuksen läpitunkema. Nämä ajat ovat jännittäviä aikoja, vavahduttavia aikoja. Sallikaa minun jotain hyvin selvästi sanoa ennen kuin, aivan kuin sydämestäni puhun teille kasvoista kasvoihin. Ehkäpä sen perusteella hiukan paremmin tulette myöskin ymmärtämään näitä ihmeitä, joita tapahtuu. Tietäkää ja muistakaa se, että nämä ihmeet eivät tapahdu Katrin Kuhlmannin tähden. Minulla ei mitään tekemistä eikä osuutta näihin ihmeisiin. Minulla ei ole mitään tekemistä näiden Jumalan pyhän hengen voimallisten ilmenemisen kanssa. Ja kun huomaatte, oivallette tämän ajan, jota elämme, niin ymmärrätte paremmin sen, että minulla ei ole osuutta näihin. Suurin osoitus ja todistus Jumalan sanan luotettavuudesta ja paikkansa pitävyydestä on Raamatun ennustusten toteutuminen. Ei ole olemassa sen voimakkaampaa, väkevämpää todistusta ihmisille annettu Jumalan sanan luotettavuudesta, kuin on profeetallisen sanan täyttymys. Ystävät, tämä on totta. Tämä on hänen sanansa, ja voit koko elämäsi asettaa Jumalan sanan varaan uskoa kaiken, mitä sen kansien väliin on kirjoitettu. Tämä kirja ei ole vain pelkkä kirja, vaan tämä on nimenomaan Jumalan sana. Ja muistappa tämä. Sama voima ja sama Jumala, joka on pitänyt sanansa ja ennustuksen sanan valossa, tämä sama Jumala tulee myöskin tulevaisuudessa pitämään sanansa jokaista sen yksityiskohtaista piirtoa myöten. On olemassa suuri ero kristillisyydellä ja uskonnolla. On ihmisiä meidän päivinä, jotka tekevät suuren erehdyksen, panevat kaiken tämän suureen samaan könttiin. Kristillisyys menee paljon pitemmälle kuin uskonto.
Uskonto pohjautuu olettamukseen, luuloon. Tietäkää se. Jos olet vain uskonnollinen ihminen, olet omaksunut vain uskonnon, minkä muotoisen tahansa. Tahdon, että tiedät tämän. Että et vain pettyisi, eksyisi. Tarvitaan enemmän kuin pelkkä uskonto, ollaksemme Jumalan perillisiä, Kristuksen kanssa perillisiä. Kaikki uskonnot ovat perustetut ja pohjautuvat olettamukseen, luuloihin. Eikä yksikään uskonto voi astua esiin ja julistaa, että sen perustaja oli kuollut, haudattiin ja on noussut haudasta. Minä voisin haastaa kaksin taisteluun koko maailman ja kysyä, kuka teistä voi osoittaa todeksi synnin. Muista tämä. Uskonto pohjautuu olettamukseen, mutta kristillisyys, kristin usko, pohjautuu yliluonnolliseen ilmestykseen. Me olemme nähneet sanan kirkasta toteutumista menneinä päivinä. Ja tänä hetkenä me voimme tarttua toisella kädellä päivälehteen, sanomalehteen, ja toisella kädellä ottaa Raamatun, istua televisiokuvaruutujemme ääressä ja kuunnella, miten uutisten lukijat kertovat. Ja saat aivan kuin itseltäsi kysyä, puhuvatko he nyt Raamatusta vai puhuvatko he päivälehtien sanomaa, sillä se mitä he puhuvat on kuin suoraan Raamatun lehdiltä meidän päivinämme. Tätä hetkeä me nyt juuri elämme, tällaista aikaa. Kun me luemme Raamatun sanaa, minä en nyt tuo teille profeetallista sanomaa tässä yhteydessä. Ehkäpä jonakin päivänä voin tulla takaisin tänne Washingtonin kaupunkiin ja tuoda teille perustellun profeetallisen sanoman. Sillä profeetallista sanomaa täytyy julistaa meidän päivinämme, jotta maailman ihmiset täysin tarkasti ymmärtäisivät, mitä tapahtuu meidän päivinämme. Ja seuraava suuri maailman tapahtuma tulee olemaan Kristuksen seurakunnan ylöstempaaminen. Ja nyt voitte jo alkaa aika laskennan. Aivan nyt tänäkin hetkenä. Sillä eräänä päivänä Jumalan seurakunta temmataan ylös täältä. Vuosia olen ajatellut Hesekielin kirjan lukua 38, tuota valtavan kirkasta Jumalan sanan kohtaa. Ja nyt tuo profeetta Hesekielien 37 ja 38 luku, niiden sanoma, on niin riemastuttava, että sinä ja minä, me juuri saamme elää tätä aikaa. 2400 vuotta on kulunut siitä, kun Jumalan henki antoi Hesekielle tämän sanan, ja uskon, että Hesekiel ei ymmärtänyt mitään siitä, mitä henki hänelle ilmoitti. En liian usko Danielin ymmärtäneen kaikkea sitä, mitä pyhä henki hänelle antoi sanottavaksi ja kirjoitettavaksi, enkä liian usko, että Johannes ymmärsi sitä, mitä pyhä henki hänelle aikanaan antoi. Heidän käskettiin kirjoittaa. He olivat erilaisia ihmisiä, mutta kirjoitusten antajan oli sama Jumala, sama pyhä henki. Ja sinä et voi vastaan ottaa vanhaa testamenttia, hyljätä uuden, etkä voi hyljätä uutta testamenttia, ottaa vastaan vanhan. Raamattu on kokonainen sanoma, kokonainen kirja, Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan ilmestys. Ja meidän sukupolvemme aikana juuri tänä päivänä. Me olemme eläneet tähän hetkeen ja olemme saaneet nähdä profeetta Hesekielin kirjan luvun 37 täyttymystä, kun Juudan kansaa on tuotu idästä, lännestä, pohjoisesta ja etelästä, ja ne ovat rakennetut omaksi kansakunnaksi, Abrahamin siemen,
Se on pystytetty jälleen itsenäisenä kansakuntana, koko maailman tunnustamana. Mutta tuon luvun jälkeen me luemme pohjoisen suuresta kuninkaasta. Ja sana selvästi sanoo, ketä nämä pohjan suuret johtajat ovat. Pohjan kuningas, Venäjä ja sen liittolaisvaltiot. Profeetallisen sanan tutkijat ovat jo tienneet, kuka tämä pohjan periltä tuleva kuningas on. Pohjan periltä lähtevä kuningas, joka lähtee kohden etelää etsimään saalista, rikkaita öljyjä, kuolleen meren rikkauksia, Venäjä ja sen satelliitti liittolaisvaltiot. Ja kun tulemme sanassa tähän kohtaan, jossa puhutaan etelän kuninkaasta, sana osoittaa, kuka tämä etelän kuningas on. Egypti, arabit, osa Afrikasta. Ystävät, Jumalan sana toteutuu meidän silmiemme edessä, meidän päivinämme. Älkää menettäkö mitään Raamatusta. Ja voimme jatkaa tätä luentaa. Jumalan sanan kerronta, se on paikkansa pitävää. Eräänä päivänä Neuvostoliitto tai Venäjä, joka on tähän asti auttanut etelän kuningasta Egyptiä, tulee astuu esiin ja pettää etelän kuninkaan. Se on tämän sukupolven eräitä suurimpia petoksia. Hän aivan kuin shakkipelissä matittaa arabit ja Egyptin, tämä pohjan kuningas, yhtä varmasti kuin tämä on Jumalan sanaa. Jo vuosia olen ihmetellen kysellyt, kuinka Kiinan suuri muuri voitaisi murtaa tai tulee murtumaan, sillä Jumalan sana selvästi opettaa, että idän kuningas, itämaiset ihmiset toisin sanoen, itämaiset rodut, niistä Raamattu puhuu, enkä ole kyllin selvästi voinut nähdä, kuinka tämä tulee olemaan mahdollista. Että kuinka Kiinan vahva muuri tulisi murretuksi, että tuo nukkuva Kiinan jättiläinen, tätä olen miettinyt yli 20 vuotta. Mutta Jumalan sana kertoo meille, että täältä idän kuninkaista tulee eräänä päivänä valtava armeija. Maailman historian kaikkein suurin armeija, josta Johannes ilmestyskirjassa puhuu. Hän ei tiennyt, mitä hän puhui, mutta kuitenkin pyhä henki puhui tuon Jumalan pyhän kautta ilmestyskirjan lehdillä. Hän sanoi, nousee sellainen armeija idän kuninkaista. Sellainen armeija, jonka luku on 20 000 kertaa 10 000. 200 miljoonaa, sellainen armeija. Ja tänä päivänä Kiina kerskuu armeijasta jo nyt ja lähitulevaisuudessa, jossa on 200 miljoonaa sotilasta. Me istuimme ihmeissämme ja katselimme kuvaruudusta. Ajatelkaa, ystävät, mitä aikaa me saamme elää. On niin riemastuttavaa elää, suorastaan vavahduttavaa elää näitä päiviä ja puhua teille, mitä nyt meidän silmiemme edessä Jumalan sanasta toteutuu. Minä en pelkää kuolemaa. En minä pelkää kuolla. Minä en pelkää kuolla. Uskokaa tämä. Mutta minä tahdon elää. Minä tahdon elää, kun olen saanut nähdä omana päivänäni, omina aikoinani, Jumalan sanan, profeetallisen sanan, toteutumisen ja täyttymisen sanan, joka on annettu 2400 vuotta sitten. Älkääkä sanoko, ei tämä ole Jumalan sanaa. Älkää sanoko minulle, ettei ole olemassa Jumalaa, joka istuisi valtaistuimellaan. Tai etteikö Jumalan pyhän hengen persoona olisi todellinen ja aito. Istuin miljoonien monien muiden kansalaisteni tavoin kuvaruudun ääressä.
En olisi saattanut uskoa, että mikään kansakunta voi tuon muurin läpi päästä. Olet poliittiselta näkemykseltäsi mikä tahansa, olet sitten republikaani tai demokraatti, niin uskon, että se oli kirjaimellinen Raamatun ennustuksen toteutuminen, kun sinä näit kuvaruudustasi ja minäkin. Kun meidän Yhdysvaltojemme presidentin käsi ojentui punaisen Venäjän pään kättä kohden ja ovet avautuivat Raamatun sanan toteutumiselle. Tämän päivän ihmiset ovat ihmisiä, jotka ovat määrätietoisia, päämäärätietoisia. Kansakunnat ovat kuin suurella shakkilaudalla. Me näemme maailman kansakunnat aivan kuin edustajina tuolla suurella shakkilaudalla. Ja Jumalalla on koukkunsa kansakuntien leukaperissä. Tänä päivänä elävät miehet, tänä päivänä elävät ihmiset ovat päämäärätietoisia. Ja Jumala liikuttaa, siirtää ihmisiä, jopa kansakuntia, tällä suurella shakkilaudallaan. Ja juuri sinne, minne hän tahtoi heidät sijoittaa, sinne hän heidät siirtää. Ja muista tämä, hän, joka on pitänyt sanansa menneinä päivinä, pitää myöskin jokaisen liittonsa sanan ja lupauksensa, mitä hän on koskaan sanonut ja tehnyt. Muista, että Jumalan pyhä henki oli vain uusi persoona, joka nyt olisi ilmestynyt ja astunut näyttämölle. Voit nimittää näitä pyhän hengen täyteyskokemuksia miksi tahansa. Anna sille mikä nimi tahansa pääasiin, että sinä saat pyhän hengen. Mutta muista, pyhä henki ei ole vain uusi persoonallisuus, joka olisi nyt astunut näkyviin. Kaikki jumaluuden kolme persoonaa olivat yhteistyössä ja toiminnassa, luomistyössä, kun Jumalan henki liikkui vetten yllä. Jo ennen kuin Jeesus tuli tänne maan päälle, lihassa, lihan ruumiissa, hän jo ennen maailman perustamista pyhän hengen kautta uhrasi itsensä. Hän tunsi pyhän hengen, hän tunsi pyhän hengen voiman, hän tiesi, että pyhä henki tulee murtautumaan esiin. Ja Jeesus tiesi, että hän tulee pukeutumaan lihan muotoon, ihmisen hahmoon, ruumiiseen. Hän tiesi myöskin hinnan, jonka hän joutuu maksamaan ihmisen pelastamisen tähden. Hän oli niin paljon ihminen kuin Jumala ja hän tiesi kaiken tämän. Ja niinpä hän uhrasi itsensä pyhän hengen kautta. Joskus, kun minä olen aivan kuin pelokas lapsukainen, eräänäkin iltana pukeutumispukuhuoneessa Chicagossa olin aivan yksin. Te ette ehkä ymmärrä tätä. Olen niin inhimillinen kuin kuka tahansa teistä tässä kuulijakunnassa tänä päivänä. Ja on minulla aikoja ja hetkiä, jolloin pelkään kuin pieni lapsukainen. Tuhannet ihmiset täyttivät tuon kokoussalin. Te ette ymmärrä tätä. Minä olen vain syntinen, Jumalan armosta pelastettu. Ei minulla ole mitään parantavaa voimaa. Olen maailman tavallisin ihmisin, enkä minä edes menisi kadun toiselle puolelle nähdäkseni Catherine Kuhlmannia. Minä tiedän, mistä olen tullut. Ja aivan yksin, kun olin tuossa chicagolaisessa pukuhuoneessa, ihmiset tulivat minun luokseni ja he sanovat, nyt on täytynyt jo poliisi kutsua paikalle järjestystä pitämään, ovet on täytynyt sulkea,
Tämä huone on tupaten täynnä ja minä olin melkein kuin pakokauhun vallassa. Olin kuin pieni lapsukainen, olisin tahtonut paeta. Olin kuin pieni lapsukainen, mutta sinä hetkenä. En kuullut mitään korvin kuultavaa ääntä. Mutta hän puhui. Ja kun hän puhuu sinulle, se on yhtä selvää kuin korvin kuultava ääni olisi puhunut. Ja tämän tajusin, tiesin, jos Jeesus saattoi luottaa pyhään henkeen ja hänen voimaansa, niin myös minäkin voin luottaa pyhään henkeen ja hänen voimaansa. Jeesukselle Kristukselle kaikki oli jo selvää ja ilmeistä silloin, kun hän jätti taivaan. Ennen kuin Jumala antoi ainosyntyisen poikansa, Jeesus uhrasi itsensä pyhän hengen kautta, joka tultiin antamaan. Muistakaapa tämä. Koko vanhan testamentin ajan kuluessa pyhä henki laskeutui joidenkin vanhan testamentin profeettojen ylle. Hän tuli aivan kuin Jumalan kaikki valtiuden osoituksena. Monet tunsivat pyhän hengen voiman Mooseksen kautta, kun rakennettiin ilmestysmajaa. Tämän suuren tehtävän kunniakkaan ilmestysmajan rakentajat täytettiin pyhällä hengellä tässä yhteydessä. David tunsi pyhän hengen ja pyhän hengen voiman ja toimintaperiaatteet. Ja kaikkein murheellisin rukous, kaikkein murheellisin huuto, mitä koskaan on julki tuotu, oli Daavidin rukoilema murheinen rukous, älä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Sinä voit saada kaiken sen, mitä minulla on. Voit vaikka sylkeä minua. Voit saada kaikkeni, vaikka kengät jalasta ja vaatteet yltäni, ja voisin elää vedellä ja leivällä elämäni viimeiseen hetkeen, viimeiseen sydämen lyöntiini asti, mutta älä ota pois minulta pyhää henkeäsi. Sillä jos sen teet, minä en koskaan enää sen jälkeen nouse saarnastuoliin. En koskaan enää tule puhujalavalle. Mutta niin kuin pyhä henki tuli vanhan testamentin aikana siellä olleiden pyhien ylle, hän tuli Jumalan kaikki valtiuden osoituksena hetkellisesti. Mutta kun Jeesus Kristus tänne tuli ja kun hän nousi kastevedestä, Jumalan ääni kuului, tämä minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Ei koskaan ihmiskunta omien erehdyksensä varaan voi jäädä suhteessa Jeesukseen Kristukseen, sillä Jumala ei uskonut tätä julistusta Jeesuksen persoonasta ihmisille, vaan hän itse ilmoitti, tämä on minun rakas poikani, ja samanaikaisesti Jumaluuden kolmas persona, pyhä henki, laskeutui Jeesuksen ylle tämän noustessa Jordanin kastevedestä. Ja Jeesuksen elämän suurten ihmeiden salaisuutena oli juuri pyhä henki ja pyhän hengen voima. Tämä sama pyhän hengen voima, Jumaluuden kolmas persona, elävöitti Jeesuksen Kristuksen palvelustehtävän ja oli ihmeiden voiman salaisuutena. Jeesus Kristus tunsi pyhän hengen ja hänen voimansa. Ja hän luovutti tämän seurakunnalleen. Me olemme lahja isältä hänelle, seurakunta, jossa sinä ja minä olemme osa. Kun olet syntynyt hänen seurakuntaansa, sinä olet osa tästä lahjasta, jonka isä antoi pojalleen. Ja ennen kuin hän lähti pois täältä, Jeesus tahtoi antaa omalle seurakunnalleen suurimman lahjan. Antaa rakkaudessaan lahjan.
Rakkaus on juuri sitä, mitä annetaan, et voi rakastaa antamatta. Ja hänkin rakasti meitä. Me olemme hänen morsiamensa, hän on meidän ylkämme ja hän tahtoi antaa morsiammelleen parhaimman lahjan. Ja suurin lahja, mikä oli annettavissa, hänellä ei ollut sen suurempaa. Hänelle, joka oli ollut niin uskollinen häntä kohtaan, oli osoittautunut uskolliseksi. Ja hänen viimeiset sanansa, kun hän esittää meidät morsiamensa, seurakuntansa, ja antaa lahjan, hän sanoi, ja te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne. Tämä sama voima, sama henkilöllisyys, sama uskollisuus Pyhässä Hengessä. Ja tästä Pyhästä Hengestä sanottiin, että te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne. Tämä on suurin lahja, jota seurakunta koskaan on voinut saada. Tämä lahja on Pyhän Hengen lahja. Pyhän Hengen lahja. Tiedätte kirkkohistoriasta, vaikka me siihen yksityiskohtaisesti puuttuisikaan. Te tiedätte, mitä kirkkohistoria kertoo, että siitä seurakunnasta, joka yläsalissa tuli Jumalan Pyhän Hengen voitelemaksi ja puettamaksi, tuli vähitellen kylmenevien aikojen varrella aivan toisen tyyppinen. Mutta nyt me olemme tulleet aikaan ja hetkeen, jolloin Jumala jälleen toteuttaa lupauksia näinä viimeisinä päivinä, ja me elämme kaikkein riemastuttavia, jännittävimpiä, vavahduttavimpia aikoja koko ihmiskunnan historiassa. Aika on tullut pimeämmäksi, kylmemmäksi, ja entisestään pimentyy. Maailmassa tulee hyvin pimeää. Me lähestymme maailman historian keskiyön hetkeä. Mutta me olemme Jumalan lapsia. Me olemme päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Jumalan Pyhä Henki on aivan kuin lähdössä täältä maan päältä yhdessä seurakunnan kanssa. Ja me tulemme tämän armotalouskauden, tämän aikakauden loppuhetkiin. Tulemme pakanain ajan loppuhetkiin. Ja tulemme siihen ajan jaksoon, jossa Jumala armossaan kääntyy pois pakanain puolelta, kääntyy juutalaisten puoleen. Jumala täyttää jokaisen tekemänsä liiton sanat, ennustukset ja lupaukset täyttyvät. Jumala ei tiedä mitään sellaista asiaa kuin tappio. Olkoon sinulla minkälaisia epäilyksiä sydämessä tahansa, niin sinetöityköön tämä vaikka sinun aivoihisi. Jumala ei tunne tappiota. Kun Jumalan pojan ruumis otettiin ristiltä, ihmiset ajattelivat, että tässä oli murhenäytelmän huippu, mutta Jumala ei tuntenut tappiota edes tässä, sillä tämä Jumalan poika nousi kuolleista ja eräänä päivänä palaa takaisin. Hän tulee takaisin eräänä päivänä, ja jokainen polvi notkistuu, jokainen pää kumartuu. Vaikka hänen ruumiinsa otettiin alas, Jumala on valvonut tätäkin tilannetta. Kristus kuoli, mutta Jumala herätti hänet ja Jumala valvoo sanansa myös meidän kohdallamme.
Jumala silloinkin ajatteli voiton päivää, hän ei tunne tappiota. Ja kun hänen seurakuntansa käy ulos, tämä ihmeinen lahja, jonka Jumala antoi pojalleen. Älä hetkeäkään ajattele sitä, että Kristuksen seurakunta kokisi tappion. Sillä Herran seurakunta käy ulos kunniakkaaseen voittoon. Kirkkaaseen kunniakkaaseen voittoon. Kristuksen morsian käy ulos. Kohtaamaan ylkää. Ja tämä aika on hyvin lähellä. Me olemme jo aivan kuin valtavan ylkämme tulon kynnyksellä. Me olemme jo kynnyksellä. Me olemme niin lähellä. Olemme tulleet niin lähellä. Siksipä, ystävät, kun olemme saaneet nähdä seurakunnan jälleen ennalleen asettamisen, olemme saaneet nähdä Pyhän Hengen lahjojen tulleen palautetuksi seurakunnalle. Ja me saamme nähdä käytännössä Pyhän Hengen lahjojen ja Pyhän Hengen hedelmän ilmenemisen. Ja nämä tahtovat tulla täydellisiksi, sillä Jumala vuodattaa henkeään kaiken lihan päälle. Siten selittyy myöskin suuri nuorison liikehdintä. Älkääkä yrittäkö pysäyttää sitä. Älkää yrittäkö pysäyttää sitä. Kuka ihminen, mies tai nainen, kuka tahansa, joka yrittää tämän Pyhän Hengen liikehdinnän lopettaa, on mieletön. Tuota liikehdintää, jota nimitetään Jeesus-liikkeeksi, sano sitä millä nimellä tahansa, se itse asiassa on Jumalan Pyhän Hengen liikehdintää. Nämä nuoret eivät ole vain jotain uutta huumetta etsimässä. He ovat muuttuneet toiseksi. Jumalan Pyhä Henki on tehnyt työtään heissä. Ja ole varovainen, kun arvostelet Jumalan Pyhän Hengen työtä, sillä synnit, joita puhutaan Jumalaa vastaan tai Jeesusta Kristusta vastaan, nekin voidaan saada anteeksi, mutta synti, jota ei koskaan voi saada anteeksi, on synti Pyhää Henkeä vastaan. Ja nyt Pyhä Henki toimii seurakuntansa keskellä. Hän toimii katolisten parissa, protestanttien parissa, protestanttisten kirkkokuntien keskuudessa. Hänen toimintansa ei ole rajoittunut vain Yhdysvaltoihin, vaan kaikkien maailman kansojen keskuudessa hän toimii. Joskus me ajattelemme Neuvostoliittoa tai kommunismia, mutta tietäkää, ystävät, että rautaesiripun takana on eräät seurakunnan historian kaikkein kirkkaimmat yksilöt Jeesuksen Kristuksen seuraajina. Tietäkää se. Ei kukaan ihminen tiedä, ei päivää eikä hetkeä. Eivät edes enkelit taivaassa. Vain Isä yksin tietää. Minä uskon, että me olemme niin lähellä seurakunnan ylösottoa, tempaamista. Ja siitäkin lähellä olosta on juuri osoituksena tämä nuorison parissa oleva liikehdintä. Tämä on viimeinen nuorisoherätys ennen kuin alkaa hirvittävä vaivan aika, josta Raamattu puhuu. Se on oleva hirvittävä kärsimyksen aika, jonka kaltaista maailma ei koskaan ollut nähnyt eikä tule koskaan näkemään. Silloin oleva hyvin pimeää ja aika käy vain pimeäksi. Yön lapset, yönne synkkenee. Minä en näe teille, yön lapsille, paljon toivoa. Mutta Jumala armossaan, Jeesus suuressa armossaan,
juuri sinä hetkenä, jona hän vuodattaa henkeään. Antaa nytkin juuri tämän suuren nuorisoherätyksen Pyhän Hengen kautta. Nyt on tullut korkein aika vastaanottaa Kristus omakohtaisena vapahtajana. Tämänkin sukupolven keskuudessa sadat tuhannet nuoret ovat löytäneet hänet ja ylistävät ja palvovat häntä, joka sanoo, minä olen tie. Minä olen totuus. Minä olen elämä. Ja joka uskoo minun heille, minä annan ihan kaikkisen elämän. Ja niinpä nämäkin ihmeet meidän päivinämme, miksi ne toteutuvat? Minulla ei ole niiden kanssa mitään tekemistä. Olen hyvin iloinen, että saan elää juuri tänä aikana ja nähdä, mitä Jumalan Pyhä Henki tekee. Älkää luulko, että Catherine Kuhlman olisi saanut mitään erikoista lahjaa. Älkääkä puhuko sellaista, että Catherine Kuhlman olisi uskolla parantaja. Minä vetoan teihin. Minä suorastaan pyytämällä pyydän. Älkää nimittäkö minua uskolla parantajaksi. Minä tahtoisin jopa polvilleni langita teidän eteenne ja pyytää. Älkää nimittäkö minua uskolla parantajaksi. Sillä minä en ole parantanut ketään, en koskaan. Ette ole kuulleetkaan minun väittävän, että minä olisin saanut mitään erityistä lahjaa. Ystävät, joille Jumala on jotain uskonut Pyhän Hengen kautta, Pyhän Hengen lahja, älkää puhuko niistä niin paljon. Älkää vain ylpeilkö niistä. Jos Jumalan Pyhä Henki on jotain teille antanut, jos Pyhän Hengen lahjat ovat aitoja, alkuperäisiä, olkoot ne teille kallisarvoiset, rakkaat. Mutta älkää puhuko niistä. Sillä kaiken keskellä hän on kysymys Pyhästä Hengestä, hänen työstään. Minä olen saanut sanomaa uskosta. Ja nyt rehellisesti myönnän, en edes itsekään tiedä, mitä usko pohjimmiltaan on. Kun tullaan itse ydinkysymykseen, minä en tiedä, mitä usko on. Älkää kysykö minulta, miksi toiset ihmiset parantuvat ja toiset eivät. Ei minulla ole vastausta siihen. Joskus minä olen itsekin, koen itseni niin tyhmä ja kärsin siitä, että ihmiset odottavat, että minulla olisi vastaukset näihin kysymyksiin. Ei minulla ole. Minä en tiedä syytä, miksi toiset parantuvat. Sinun elämäsi eikä minunkaan ole riippuvainen nyt siitä, mitä me tiedämme näistä asioista. Minä en tiedä. Minun tehtäväni ja vain on kuljettaa aivan kuin vesiastiaa janoisille. Minä en tiedä, miksi toiset ihmiset parantuvat ja toiset eivät. Niin kuin kokouksessakin nyt täällä, jotkut teistä voitte parantua. Sellaiset ihmiset, joista toiset eivät edes luulisi, että he parantuvat. En minä tule täällä ketään osoittamaan sellaista, joka parantuu tai ei parannu. Monet ihmiset, joista toiset eivät luule, eivät edes itsekään odota parantuvansa. He saattavat kokouksessa parantua. Ihmiset, jotka eivät ole koskaan elämässään palvelleet Jumalaa, ja sitten taas toisia, jotka ovat koko elämänsä uskollisesti palvelleet Jumalaa, eivätkä kuitenkaan parannu. Ja tämä on eräs kysymyksiä, jonka tulen tekemään Herralle, kun menen taivaaseen, ja kysykää te sitten minulta, mitä Herra minulle kertoi. Minä en tiedä syitä, koska minä en ole Jumala, ja jätän tämän asian hänen viisauteensa, hänen täydelliseen viisauteensa ja tietämiseensä.
Sen vain tiedän, että me elämme nyt aikaa, jolloin Jumalan pyhä henki on vuodatettu kaiken lihan päälle. Ja näitten täällä tapahtuvien ihmeiden salaisuutena on juuri tämä Jumalan pyhän hengen voima. Ja sinä voit istua siellä. Niin kuin olet istunut tässä minun puhuessani, olet kokenut Jumalan pyhän hengen läsnäoloa. Et ole tiennyt, etkä kokenut sitä aikaisemmin. Ja kun menet takaisin täältä lääkärin luokse, sinä koet, että oletkin tullut terveeksi. Toiset parantuvat silmän räpäyksellisesti, aivan omaksi yllätyksekseenkin. Me istumme vain täällä. Etkä kuitenkaan näe Jumalan pyhää henkeä, et ole koskaan nähnyt pyhää henkeä minäkään, mutta et ole nähnyt tuultakaan, suurimmat tiedemiehemme. Meidän avaruusmatkaajamme, eivät hekään ole koskaan nähneet tuulta, ei kukaan ihminen ole koskaan nähnyt tuulta, mutta me näemme tuulen voiman seuraukset. Niinpä ei yksikään meistä, yksikään mies eikä yksikään nainen ole koskaan nähnyt pyhää henkeä. Ja kuitenkin pyhä henki on minulle todellisempi kuin yksikään elävä ihminen. Ja kuitenkin olen täysin riippuvainen pyhästä hengestä, enkä sittenkään ole koskaan häntä nähnyt. Ja hänen läsnäolonsa on aito ja todellinen. Tänäkin hetkenä hänen läsnäolonsa tässä kokouksessa on todellinen. Et voi nähdä häntä, mutta hän on silti läsnä. Hänen läsnäolonsa on niin aito. Niin kuin siellä ylisalissa opetuslapset kokivat tuon väkevän tuulispään. Ja nyt, ystävät, pitäkää silmänne suljettuna hetkeksi. Nyt minun on pysäytettävä puheeni, sillä joku täällä koki ihmeellisen parantumisen vakavasta sydänviasta. Juuri tänä hetkenä täällä joku parantui. Ja tuon vaikean sydänvian parantuminen oli niin ilmeinen ja epätavallinen. Samanaikaisesti täällä on joku parantunut sokeritaudista. Täällä puhujista katsottuna vasemmalla, tuolla parvekkeella, siellä on joku parantunut. Jonkun jäykkä polvi on notkistunut, alkanut toimia. Siellä te kolme ihmistä, te olette aika lähellä toinen toisianne, niin että voitte jopa koskettaa toinen toistanne. Ja nyt tässäkin hetkessä täällä koetaan ihmeellistä Jumalan pyhän hengen läsnäolossa syntynyttä yhteyttä. Tätä ihmeellistä ykseyttä ja yhteyttä, jonka vain pyhän hengen läsnäolo sydämissä voi aikaansaada. Pitäkää silmänne suljettuna, ystävät. Täällä Jumalan pyhä henki on läsnä, kun me istumme tässä kokouksessa. Jumalan pyhä henki on läsnä. Täällä on joku toinen ystävä, joka niin ikään on parantunut sokeritaudista. Siellä aivan viimeistä edellisessä rivissä sinä istut. Sinä olet parantunut sairaudestasi, sokeritaudistasi. Sinä juuri, joka olet lähellä äsken parantunutta ihmistä, siellä yläparvekkeella, tulet tänne esille. Täällä pyhän hengen läsnäolo tässä kokouksessa on nyt ihmeellisen voimakas. Ja tuossa osassa kuulijakuntaa, sinä ystävä, jolla on ollut kiusallinen päänsärky, sinä olet tullut terveeksi. Viisi riviä takaa, kokoussalin takaseinästä laskettuna. Sinulla on ollut migreenin päänsärky monta vuotta. Mutta Jumalan pyhä henki kosketti sinua puhuessani. Ja minä annan Jumalalle kunnian ja kiitoksen. Ja täällä on joku toinenkin samanaikaisesti, aivan täällä kokoussalin etuosassa, parantunut migreenisestä päänsärystä. Sinulla on ollut migreenin päänsärky, olet aivan täällä kokoussalin etualalla. Jeesuksen Kristuksen nimessä migreenin päänsärky väistyköön. Minä annan Jumalalle ja hänen pyhälle hengelleen ylistyksen ja kiitoksen ja kunnian siitä, mitä hän tekee. Jonkun olkapää, hartia on alkanut toimia. Niin nopeasti tämä Jumalan parantava voima on sinua koskettanut, ystäväni. Olen joutunut monta kertaa ihmeeseen, että miten yllättäen ja äkkiä Jumala saattaa näin toimia ja parantaa. Minä en tiedä, mikä sinun vaivasi oli, ystävä, siellä, mutta nouse siellä seisomaan. Ojenna kätesi. Nosta kätesi ylös ja heiluta sitä. Pyöritä sitä nyt. Kuule, niin nopeasti pyöritä nyt kättäsi. Tule tänne.
sen jälkeen, kun olet parantunut, mutta älä tule tänne. Mutta kun siellä paikallasi olet parantunut, niin tule sitten tänne todistamaan. Catherine Kuhlman ei paranna ketään. Älä tule tänne, ellet ole jo parantunut siellä, mutta tule tänne todistamaan, mitä sinulle siellä paikallasi on tapahtunut. Tuolla on toinen musta asuinen, lyhyehkö nainen. Sinä olet siellä parantunut. Nosta kätesi, liikuta kättäsi. Minä tiedän, että sinä olet parantunut. Tuolla on toinen myös, joka on niin ikään parantunut. Tulehan tänne lavalle todistamaan. Ja sinä puna-asuinen naishenkilö, sinua on myös koskettanut Jumalan voima. Ja sinä mies siellä taustalla, sinua Jumalan voima niin ikään on koskettanut. Tule sinäkin tänne. Minä annan Herralle Jeesukselle, ihmeelliselle vapahtajalle, kiitoksen ja kunnian. Kuinka kauan sinulla oli tämä vaiva? Vuosikausia. Pyöritä nyt kättäsi niin nopeasti kuin soit. Tee nyt sellaista, mitä et ole koskaan voinut aikaisemmin tehdä. Nosta kätesi ylös. Onko vaivasi täysin väistynyt? On. Pyöritä nyt kättäsi tällä tavalla. Ai, täysin olet parantunut. Missä seurakunnassa olet jäsenenä? Olen metodisti. Herra Jeesus, annan sinulle kiitoksen ja kunnian. Onpa Jumalan voima läsnä. No mitä täällä on sitten tapahtunut? Ja täällä on eräs ihminen parantunut. Hän on ollut onnettomuudessa ja käsi on jäykistynyt, eikä ole voinut kättään liikuttaa. Ja tämä ihminen on aivan peloissaan täällä suuren yleisön edessä, mutta hän on täysin parantunut. Nosta hän kätesi nyt. Ja tämä on kaikki sinulle aivan kuin uutta. Tämä on metodisti ystävä, jolle kaikki tällaiset ihmeasiat ovat aivan uutta, ja hän on melkein kuoleman pelokas. Odotitko, että tämä tapahtuisi sinulle? Kyllä hän odotti. Pyöritä nyt kättäsi. Liikuta kättäsi. Onko mitään vaivaa ja tuskaa? Ei ole. Herra Jeesus, anna hänelle enemmän kuin vain ruumiin terveys. Älkää minua kiittäkö, ei minulla ollut mitään osuutta tässä. Jeesus teidät paransi. Kiitos Jeesus. Kiitos siitä ihmeellisestä hengellisestä kokemuksesta, jonka olet antanut tälle ystävälle. Herra, annan sinulle kiitoksen siitä, mitä olet tehnyt. No mitä täällä on tapahtunut? Nostapa sinäkin kätesi ylös. Onko siinä nyt mitään vaivaa, särkyä tai tuskaa? Ei ole. Minusta tuntuu, että tämä rouva on baptisti. Että sinä olit baptisti. Ja hän sanoi, minä en voi uskoa tätä. Liikuta nyt käsivarttasi ympäri. Eikä selkärangassakaan ole mitään vikaa. 17 vuotta minulla oli nämä vaivat. Taivuta nyt. Olen täysin terve. En ole tuntea itseäni, sanoo tämä parantunut ystävä. 17 vuotta kärsinyt vaivaa, käsi jäykkänä ja selässä vikaa. Tee nyt jotain sellaista, sanoo siellä kulma, mitä et ole aikaisemmin voinut tehdä. Taivuta itseäsi. Kiitos Jeesus, anna hänelle nyt kaksinkertainen annos.